Tervetuloa Miksi nuoret jättävät seurakunnat ohjelmaan. Tämä ohjelma on tärkeä, koska Raamatun arvovalta on tuhottu. Ateistit, yliopistot, akatemiat, ei niiden opettama tiede, vaan niiden opettama alkuperätiede, joka on aivan eri asia kuin tiede, on tuhonnut Raamatun arvovallan. Ja valitettavasti monet seurakunnat on mennyt tähän mukaan opettamalla ateistista evoluutiota, muuttamalla sen nimen teistiseksi evoluutioksi. Eli ne katsoo, että Jumala olisi käyttänyt tämmöistä evoluutiota luodakseen kaiken, mutta tämähän on hassutusta. Ja ennen kaikkea se on täysin epätieteellistä näennäistiedettä, kuten tulet huomaamaan. Tässä ohjelmassa, jos on 50 jaksoa, niin mä käsittelen 200 kysymystä, joiden avulla evoluutioteoria voidaan osoittaa epätieteelliseksi viiltävällä tarkkuudella. Tässä jaksossa käsittelen aineenvaihduntaa, että miten hienosti meidät on suunniteltu sillä tavalla, että on rakennettu tämmöinen järjestelmä, että voidaan syödä vaikkapa perunoita ja ottaa niistä se energia talteen ja mitä kaikkea siellä tapahtuu, että Jumala on suunnitellut tämän maailman niin, että kaikkia osia tarvitaan, että tämä on niin kuin kokonaisuus, koko ekologia, maanviljelys, happi, ruoka, kaikki, niin kaikkea tarvitaan, viruksia, bakteereita, sieniä, kaikki tarvitaan. Jos otat jonkun pois sieltä, niin koko homma kaatuu. Että tätä ei ole luotu niin kuin pikkuhiljaa jostakin alkusolusta, vaan se on koko paketti kerralla tai sitten ei mitään. Että sekin on hyvä muistaa, että niin kuin sanotaan, että evoluutio tuotti kaiken. Joo, no evoluutio tuotti sulle maksaa, mutta sitten piti odottaa 10 miljoonaa vuotta, että sait munuaiset, että se homma joko toimii tai sitten ei, että se on kaikki tai ei mitään periaate. Ja nyt meidätkin on suunniteltu niin, että voidaan syödä keitettyjä perunoita, niin kun sä syöt perunaa, niin sä ahmit, siinä on tärkkelystä, eli hiilihydraattia, ja se muutetaan sitten solun energiavarastoksi, eli glykogeeniksi, että meissä on sellaista kuin glykogeenia, jonka avulla me toimitaan, ja tässäkin kun tätä sarjaa tehdään, niin meilläkin tässä Tomin kanssa glykogeenivarastot rupeaa kohta loppumaan, että täytyy käydä syömässä tuossa pari voileipää, että jaksetaan jatkaa, mutta sitä on niin kuin tarjolla tietyksi ajaksi. Ihminenhän pystyy paastoamaan 40 päivää niin kuin Jeesus paastosi, mutta sen jälkeen käy hullusti, että sitten se rupeaa ottaa sitä energiaa esimerkiksi kuluttamalla syömällä sun kilpirauhasen tai jotain muuta, että sitten se menee hengenvaaralliseksi. Kun syöt perunaa, ahmit tärkkelystä. Mistä se tuli? No tämä glykogeeni on meidän energiavarastomme ja se tulee siis kasvien tärkkelyksestä. Ja tuossa kuvassa on tämä glykogeeni. Siinä on proteiini keskellä ja nämä on tosi sokerista tehtyjä ketjuja, niin tämä on aika kaunis taideteos, mutta tämä on niin kuin hyvin vaikea selittää, että kuka ton pisti kasaan ja miten se kootaan ja miten se puretaan ja miten sitä käytetään, niin eikä tämäkään toimi, ellei se toimi heti täydellisesti, että kaikki tai ei mitään, että ei kannata niin kuin kuvitella, että tämmöiset niin kuin molekyylivarastot kehittyisi tuosta niin kuin pikkuhiljaa yrityksen ja erityksen kautta, että sä kuolet odotellessa sitä, että tämä kaikkialle, mihin sä katsot tässä luomakunnassa, niin lukee Made in Heaven, valmistettu taivaassa. Että mitä vaan sä katot, niin se on siellä. Ja mitä syvemmälle sä katot, niin kuin tässä tapauksessa me mennään molekyylitasolle, niin sitä varmemmin se Jumalan kädenjälki siinä näkyy. Että jos sä katot vaan pinnallisesti asioita, niin sulle voidaan syöttää mitä tahansa puppua. Mutta sitten jos sä menet sinne mielenkiintoisiin yksityiskohtiin, jotka on todella mielenkiintoisia, niin sä voit vain ylistää Jumalan nerokkuutta, että miten ihmeessä niin kun, tietysti Jumala niin kun, on kaikki valtias ja kaikki tietävä, mutta miten upeita ratkaisuja hän on keksinyt tai hallinnut. Kuinka solut seurustelevat?
solut pitävät yhteyttä niin kuin molekyylien avulla. Että aikanaan tätä ei ole tiedetty, että solut lähettelee tällaisissa paketeissa, lipidilautoissa tai niin sanotuissa vesikkeleissä eli kalvorakkuloissa niin tietoja. Hämmästyttävän kova tietoliikenne siellä on ja se tapahtuu solujen ulkopuolella ja sitä välittyy epigeneettistä tietoa. Semmoinen kuin sanotaan lähettäisiin miljardeja sähköposteja joka päivä joka suuntaan, jotta hommat toimii. Niin tarvitaan tämmöisiä elämää vastaanottavia molekyylejä eli reseptoreita ja vasta-aineita, että elimistö on täynnä tämmöisiä nerokkaita, niin kuin tässä kuvassa näkyy, niin vasemmalla tämmöinen molekyyli, joka voi olla esimerkiksi solun pinnalla oleva reseptori, eli semmoinen lukko solun pinnalla on erilaisia lukkoja, ne on yleensä sokerin ja valkuaisaineiden yhdistelmiin, niin se lukko odottaa sille, että tulee semmoinen avain, joka sopii siihen lukkoon, ja sitten kun se avain, eli se tieto tulee sieltä, niin se vääntää sen lukon auki ja sitten siellä solun sisällä rupeaa tapahtumaan jotakin. Tuossa oikeanpuolisessa kuvassa on tämmöinen vasta-aine, että kun joku tulehdustauti tulee, niin me ensin tullaan kipeäksi ja sitten elimistö voittaa sen taudin ja sitten se kehittää muun muassa vasta-aineita, jotka sitten tulee ja sitten jos se virus yrittää uudestaan, niin ne vasta-aineet niin kuin neutraloi sen, että ne pysäyttää sen taudin saman tien, että jos sulla on vaikka ollut tuhkarokko, niin sä et saa sitä toista kertaa. Jos sulla on ollut tuhkarokko tai jos on rokotettu tuhkarokkoa vastaan, niin sä et saa sitä toista kertaa, koska sun elimistö tuottaa sitten heti näitä vasta-aineita, jotka stoppaa sen taudin ja se on hyvä niin. Mutta se on täynnä tämmöistä viestintää. Sen lisäksi, että siellä on nämä tietopankit, datakäsittelykeskukset, niin se lähettelee näitä avaimia sinne sun tänne ja tunnistemolekyylejä, jotka menee täsmällisesti oikeaan lukkoon, että tuhkarokon vasta-aine ei se tee mitään vesirokolle, että niillä on kaikilla niin kuin omat tämmöiset avaimensa ja lukkonsa, miten ne toimii, että sekin edellyttää niin kuin valtavaa tietopankkia ja sitten me on luotu tähän asti, että siellä on tämmöinen DNA-koodi, RNA-koodi, mutta nyt me tiedetään, että siellä on näitä epigeneettisiä koodeja, on monia, histonikoodi, ja se on niin kuin hyvin, hyvin monimutkainen kokonaisuus. Siellä on myös glykokoodeja, että proteiineistakin niin kuin lähes puolet on semmoisia, että siinä on proteiinin lisäksi siinä on niin kuin hiilihydraatteja tai sokereita, niin tulee tällainen viestintähavainten niin kuin valtava määrä, että mihin se on kaikki niin kuin varastoitu tämäkin tiedosto. Siellä on niin kuin monia kieliä. Solu puhuu useita kieliä ja siellä on useiden kielten kääntöjärjestelmiä, käännösjärjestelmiä, koodaus, dekoodaus, kryptausjärjestelmiä. Niin olen tuossa aikaisemminkin jo sanonut, mutta luonnontiede on siis informaatiotiedettä tänä päivänä ja kaikki on mennyt tavallaan niin kuin uusiksi, mutta samalla erittäin mielenkiintoiseksi, että nuorten sukupolvi, joka osaa ohjelmoida, niin sen on helpompi ymmärtää tätä, että sulla on niin kuin rauta, tietokone, sitten sulla on softa, sulla on erilaisia ohjelmia, niin solu on hiukan niin kuin verrattavissa tämmöiseen tietojen käsittelyyn, ja paitsi että se on paljon monimutkaisempaa kuin mitä meidän tietokoneessa, että Bill Gates hän sanoi aikanaan jo vuosia sitten, että Microsoftin mies Bill Gates niin sanoi, että DNA on niin kuin tietokoneohjelma, mutta paljon monimutkaisempi kuin Microsoft pystyy. Että Microsoft hän heti oksasi, että se on tietokoneohjelma, mutta ei Microsoft pysty semmoista tekemään. Että tämä on niin kuin ihan uusi ikkuna tai avautunut tähän biologiaan, että se on tullut entistä mielenkiintoisemmaksi ja kaikki se vanhat tarinat, mitä on Darwinin päivistä asti jauhettu vuodesta 1859, niin se on kaikki antiikista historiaa, mutta sitä tarjoillaan valitettavasti tuolla kouluissa ja yliopistoissa, koska se on ainoa tapa niin kuin pönkittää ateismia. Mä sanoin kerran yhdelle koulukirjojen laatijalle, mä en viitti sanoa nimeäni, että miksi sä valettelet tuolla koulukirjoissa, niin se sanoi, no tottahan se on, että ei tämä nyt ihan näin ole, mutta tämä on niin hyvä,
esimerkkiä, että tukee evoluutioteoriaa niin hyvin, niin sanoin, että ai valheellako sinä niin kuin tietoisesti tuet tätä evoluutiotarinaa, niin hän niin kuin myönsi sen rivien välissä, niin se on pelottavaa, että tämmöistä tapahtuu. Mistä tulivat elämälle välttämättömät lipoproteiinit? Solussa niin kuin kuljetetaan tavaraa tuollaisilla lautoilla, se on tuo lipidilautta, että se kuskaa siellä tavaroita paikasta toiseen ja se pannaan tuommoisen lipoproteiinin sisään, että jos sä syöt esimerkiksi hyvin rasvaisen aterian, sanotaan vaikka grillimakkaraa ja perunasalaattia ja muuta herkkua, niin se menee sinne suoleen, niin se napataan sieltä, se ei mene suoraan verenkiertoon, vaan se menee lymfakanaviin pitkin maksaan, missä se käsitellään niin kuin tämmöisten lipidilauttojen suojassa, lipoproteiinien suojassa, niin se on rakennettu sinne silleen niin kuin suojaamaan, muuten verisuonet rasvottuisi ja sulle kävisi hullusti, että siellä on tämmöisiäkin, että mistä nämä tuli nämä lipidilautat tai lipoproteiinit, niin ne tarvitaan siellä heti, muuten ei elämä jatku. No siellä on paljon muitakin jänniä rakenteita, me puhuttiin tuossa aikaisemmin näistä piilevistä, mutta sitten siellä on tällaisia eläimiä, joilla on kitiinikuori, että sitä kitiiniä on niin kuin tavattoman valtavia määriä. Elimistössä hyönteisissä on kitiiniä. Säilyisikö eliössä oleva kitiinikuori 505 miljoonaa vuotta? Nyt on sitten löydetty, evoluution kannattajat on löytänyt tämmöisiä 505 miljoonaa vuotta vanhaa kitiiniä tämmöisestä Vauxia gracillentan fossiilista, mikä on tässä kuvassa, niin tämä on niinku aika hassua, koska nyt kun me tiedetään, että kitiini, jota on tällä planeetalla jättimäisiä määriä, niin kun on noita piileviäkin, joista aikaisemmin puhuttiin, niin tämä kitiini, bakteerit syö sen pois, niin miten ihmeessä niin sitten julkaistaan sensaatiojuttu, että jostain löytyy tämmöinen fossiili, missä oli 505 miljoonaa vuotta vanhaa kitiiniä, niin bakteereilla tosiaan nyt syömättä tämmöinen herkullinen Hesburgeri 505 miljoonaa vuotta, niin eihän tässä ole niinku mitään järkeä tämmöisessä asiassa, niin totta kai tämä 505 miljoonaa vuotta vanha fossiili, niin se on hautautunut vedenpaisumuksessa noin 4500 vuotta sitten, ja sen takia se kitiini on siellä vielä jäljellä. Että huomaat heti, että isket tämmöisiin, että jos sä luet tiedelehdessä, näissä tieteen kuvalehdissä, mitä meilläkin julkaistaan erinäisiä, niin mä kutsun niitä tieteen iltasanomiksi, niin näitä juttuja piisaa, niin jos sä huomaat tämän, niin sano heti, että miten se kitiini unohtui syömättä bakteereilta sitten 505 miljoonaa vuotta, niin sä huomaat, että sulle tarjoillaan tämmöistä huuhaa tiedettä, näennäistiedettä, täyttä humpuukia, että tämä on aika hauskaa harrastus. Mäkin olen vanha ateisti ja mä uskon tähän evoluutioon, mutta sitten kun mun silmät aukenee, niin mikään ei ole niin hauskaa kuin tuhota tätä evoluutioteoriaa heidän omilla aseillaan. Että se tuhotaan tieteellisellä menetelmällä eli kokeellisella tieteellä, niin se on niin hauskaa harrastusta, että mä toivon, että säkin innostut tästä, että käännetään niiden omat aseet heitä itseään vastaan ja osoitetaan, että heidän omilla aseilla, että heidän juttunsa on pelkkää näennäistiedettä. Kiitos kun olit mukana ja jatketaan seuraavassa jaksossa tätä jännittävää tarkastelua. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hintana on 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.